Moi! Tää on Lappalaisen Marianne, rinnepäällikkö täällä Tahko Mountainilla. 20 talvea on täällä ollut jo. Aamuisin tosiaan saattaa olla yllätyksiä monesti täällä, eli lumi on tehnyt dyynejä tai on tullut paljon uutta tuoretta lunta, niin sitten on kolahommia tiedossa aamumiehillä ja parhaimmillaan tai pahimmillaan joudutaan sitten ottamaan rinnekone kehiin ja ajellaan sitten tiettyjä pahoja paikkoja niin koneella. Yleensä meillä on konetaitoisia myös aamussa. Aamuun tulee tänne hisseille niin 7 pari henkeä aina töihin. He rupeavat tuolla laittelemaan hissien ala-asemia kuntoon ja verkot ja turva-aidat, kaikki ohjurit, sitten tarkastavat hissit. Sitten jos on jotain korjattavaa, esimerkiksi rikkonaisia vetolaitteita, ankkureita, vaihtavat ne, siirtävät hissit tietyn väliajoin. Ja sitten tulee 8 myös porukkaa, siihen tulee yleensä noin 4 henkeä. He menevät 7-ukkojen kaveriksi sitten siihen ja sama homma, jatkavat hissien laittoa ja tarkastusta. Ja erittäin tärkeitä hommia tekevät tosiaan ja katsoo, että kaikki merkit ja aidat ja hidastoslowt ja kaikki on paikallaan ja sitä rataa. Ja sitten tulee vielä seuraavana 9 vuorolaiset. He menevät sitten aukomaan ensimmäisiä hissejä siitä, että 9:30 yleensä aukeaa tälle normiaikaan meillä hissit, niin menevät ne starttailemaan sitten siitä. Ja turvallisuus on tietenkin meillä ykkösjuttu niin henkilökunnan kuin asiakkaidenkin. Eli aamulla henkilöt katselee, että kaikki turva-aidat ja merkit ovat kunnossa. Turvaverkot ei ole kaatuille tai uponneet ja kaikki stop-merkit, mitä tarvii suljetussa rinteessä olla, on paikallaan. Ja totta kai koko päivän aikana niitä seurataan, että jokuhan voi vaikka verkko kaatua päivällä. Ja sitten myös pareittain kuljetaan aamukierroksilla, että kukaan ei ole yksin tai joskus on, että saattaa olla 3 henkeä ja yksi kulkee eellä sitten, mutta se on sitten niin, että seurataan toinen toistamme kuitenkin, että ei tarvitse itsekseen touhuta aamullakaan, jos on varsinkin jotain kiipeilyjuttuja. Kiipeilessä aina paljat ja kypärä päähän. Kelkkailissa totta kai kypärät.